Mitä parhainta keskiviikkoa, rakkaat videoblogini ystävät, ja tervetuloa mukaan jääkiekko videoblogini pariin. Tällä kertaa olemme ulkona, koska aurinko paistaa, keli on lämmin, ja jos tausta kuuluu linnun laulua tai renkaan vaihtoa, niin ne ovat luonnon ääniä, joten otetaan ne sinällään mukaan. Mistä tänä keskiviikkona ajattelin teille puhua, on suomalais GM Jarmo Kekäläisen johtama joukkue Columbus Blue Jackets ja heidän tekemisensä viime päivien ajalta. Ensinnäkin ne suomalaismaalivahti Joonas Korpisalolle sorvattiin 2 vuoden jatkosopimus hieman reilulla 1 000 000 per kausi. Varsin edukas sopimus, mutta palvelee molempia. Korpisalohan aloitti tämän kauden maalivahtina yhdessä Elvis Merzliskinsin kanssa, ja he tulivat paikkaamaan Sergei Bobrovskia, joka oli tehnyt 10 000 000 dollarin arvoisen tiketin Florida Panthersin kanssa. Merzliskins-Korpisalo-kaksikko joidenkin yllätykseksi, ei suinkaan Kolumbuksen yllätykseksi, vaan joidenkin yllätykseksi, onnistui erinomaisesti, ja nyt Korpisalo on sainattu. Ja kuten Jarmo Kekäläinen sanoo, seuraava tehtävä on laittaa Merzliskinsin nimi jälleen sopimuspaperiin, pitää tämä kaksikko. Se, mistä kohistiin enemmän, oli hyökkäjä Mihail Grigorenko. 2012 Buffalo Sabres varasi ensimmäisellä kierroksella numerolla 12 tuolloin venäläishyökkääjän, joka oli tehnyt tehoja Quebec Remparts-nimisessä Quebec Major Junior Hockey League-seurassa. Kovin odotuksin Buffalo Sabres lähestyi tätä venäläishyökkääjää. Äärimmäisen taitava, mutta ei niin tasainen eikä fyysinen, että pystyisi pitämään tasonsa vaativassa NHL-pelissä kovatempoisessa suorituksessa illasta toiseen. Grigorenko kiersi NHL:ssä, pelasi Buffalon jälkeen Coloradossa, kunnes lähti Venäjälle. Meni pelaamaan Moskovan Cheskaan, jossa pelasi 3 kautta liki piste per peli tahdilla. Nyt mies on 25-vuotias ja teki vuorimittaisen sopimuksen Columbus Blue Jacketsin kanssa. Sopimus, joka NHL ei hyväksynyt vielä, mutta 1.7. nykysääntöjen mukaisesti sitten kirjataan ylös, joten Grigorenko on Columbuksen miehiä niin sanotusti. Mikä on Mihail Grigorenko? Hän on 25-vuotias, liki 500 aikuisten ammattilaisottelua pelannut ääritaitava venäläispelaaja, joka on kasvanut 3 vuotta korkoa Moskovan Cheskan joukkueessa, jossa sanat kuri, täsmällisyys ja pyyteetön työnteko ovat pinnassa. Jarmo Kekäläisen johtama joukkue ottaa harkitun riskin, se on 1,2 miljoonaa, joten kaiken kaikkiaan tämä on win-win deal joka tapauksessa. Se, että onko Grigorenkosta yllättämään NHL:ssä, minä uskon, että on. Nämä ovat niitä pelaajia, joita Euroopasta voidaan tällä hetkellä tuoda NHL:n ensikaudeksi. Täällä ei ole jackpot-pelaajia tarjolla, mutta Grigorenko on yksi niistä parhaista, jota tarjolla oli. Yksi tärkeimmistä asioista on se, että Jarmo Kekäläinen tiedotteessa sanoi, että Columbus Blue Jackets oli tarkkaillut pelaajaa 2 kautta. 2 kautta. Ei 1, ei 10 peliä, vaan 2 kautta. Sen takia Blue Jackets löytää näitä kavereita. Erinomainen sainaus Columbukselta. Molemmat kaksi pelaajaa, ketkä tässä on nimettynä, ja mielenkiintoista nähdä, että mitä Jarmo Kekäläinen tekee jatkossa joukkueensa kanssa, mutta tuttuja liikkeitä ovat nämä toistaiseksi olleet hänen organisaationsa osalta. Columbuksessa tehdään tulevaisuutta. Grigorenko on iso pala sitä. 25-vuotiaana uusi yritys. Muistakaa, että Alexander Radulov tuli 30-vuotiaana 3. kerran NHL, ne breikkasi vasta tuolloin. Täsmällisempi pari löytyy Floridasta. Yevgeni Dadonov, hyökkäjä, joka meni NHL:ään, tuli sieltä pois, pelasi 6 kautta, 5 kautta KHL:ssä ja tämän jälkeen 3 kautta nyt Floridassa. Vähän vajaa piste per peli Aleksander Barkovin rinnalla. Dadonov on mies, johon Grigorenkoa voidaan ennen verrata. Joten mielenkiintoista on seurata, miten X1-kierroksen huippulupaus 25-vuotiaana valmiimpana pelaajana tuottaa Blue Jackets paita yllään.